standardized tire label covers three important tire characteristics: fuel efficiency, wet grip, and external rolling noise. Nokian Tyres has been paying attention to these characteristics for years before the EU labels were introduced. Nokia-renkaat testaa huomattavasti laajemmin sekä kesärenkaita että talvirenkaita, useita satoja erilaisia testejä per rengas, eli huomattavasti laajemmin, mitä tämä uusi EU-rengasmerkintä ilmentää. The company uses over 300 different standard tests and also performs additional tailor-made tests when necessary. Tests are used to continuously develop the tires. Erityisesti kesärenkaiden kohdalla tämä helpottaa huomattavasti. Tämä on hyvä merkintä kesärenkaille ehdottomasti. Ja tietyllä yksinkertainen ja varmasti helpottaa kyllä kuluttajan. Kuluttajan tulisi rengasta ostaessaan huomioida, että nämä kolme kuvattua kriteeriä eivät tokikaan ole ainoat sen renkaan ominaisuudet. Ja esimerkiksi rengastesteistä valmistajien nettisivuilta ja asiantuntevalta rengasmyyjältä saa huomattavasti lisätietoa ominaisuuksista, jotka vaikuttavat juurikin niihin olosuhteisiin, joissa kuluttaja rengastaan aikoo käyttää. The EU labels for fuel efficiency and wet grip are reminiscent of the existing energy efficiency labels, where A is the most efficient class and G is currently the weakest class. External rolling noise is described using a decibel reading and 1, 2, or 3 sound waves. All tires have a similar label, so they are easy to compare. This way, everyone can find a suitable tire. Uuden EU-rengasmerkinnän paras puoli loppukuluttajan kannalta on, että pystyy helposti vertailemaan eri renkaita rengasmyymälässä ennen ostopäätöstä. Tire's rolling resistance significantly increases fuel consumption. Throughout its existence, Nokian Tyres has paid particular attention to this and developed tires that conserve energy. Vierintävastuksessa vierekkäisten luokkien välinen ero on noin 0,1 litraa 100 kilometrillä. This means that the difference between tires in the best and worst classes is significant. At approximately 0.6 liters per 100 kilometers. Lightly rolling tires can reduce CO2 emissions by 14 grams per kilometer. Jos verrataan parhaan kategorian tuotetta huonoimman kategorian tuotteeseen, kuluttaja voi säästää renkaan käyttöjen aikana noin 5 tankillista polttoainetta. The EU labels indicate tire noise in decibels. Special wave patterns are used to indicate whether the noise level of the tire exceeds the type approval limit, is within the type approval limits, or is over 3 decibels quieter than required by the type approval. Renkaan meluun vaikuttaa luonnollisesti kulutuspintakuviointi, lamellointi, urat, käytettävä kulutuspintasekoitus ja rakenne. Melu on tosiaan, siinä mitataan renkaan ulkomelua, eli siinä voi ehkä kuluttaja ymmärtää väärin. Ei mitata auton sisämelua, vaan sitä ulos välittyvää tämmöistä ympäristömelua, mikä on tärkeä asia, kun halutaan saada hiljaisempia renkaita ja tätä ympäristöä hiljaisemmaksi. Mutta tämä renkaan sisämelu on hivenen eri asia ja se ei välttämättä ihan yksi yhteen korreloi tämän ulkomelun kanssa. The EU tire label for wet grip indicates the tire's braking distance on wet asphalt from a speed of 80 km per hour. Nokian Tyres have been testing wet grip on its test track for decades. For example, the difference between Class A and Class F in terms of stopping distance can be up to 18 meters or 4 car lengths. The difference between adjacent categories is about 1 car length. That is 3 to 6 meters. Märkäpito on totta kai oikeastaan ainoa turvallisuuselementti tässä arvosteluasteikossa, että aina mitä parempi märkäpito on, sen turvallisempi rengas on tietysti märällä pinnalla. At the moment, the only safety-related feature on the EU's tire label is braking on a wet surface, but it mentions nothing about actual winter conditions.
ice and snow. Nokian Tyres emphasizes the importance of selecting the correct tyres for winter conditions. Nokian renkaat haluaa tuoda kuluttajien tietoisuuteen renkaan tärkeät talviominaisuudet, joihin kuuluu tietenkin jää- ja lumipito ja renkaan käytös sohjossa ja yleinen ajettavuus talviolosuhteissa. The EU tire labels are a sum of three factors: fuel economy, wet grip, and external rolling noise. A buyer can use the labels to make a decision that is essentially a compromise between the different features. However, Nokian Tyres wishes to emphasize that although the new labels make it easier to compare the different tyre models, you should still study the tyre tests in motoring magazines when selecting a tyre. The tests compare dozens of different characteristics. You can also consult professional tyre retailers.